ratkaisuja vaan haetaan maatalouden ongelmiin. Poruka. Joo. Jaha. Tiistakki ilta, mutta nyt kylvettiin tänne, kun huomenna on keskiviikko, torstaina on sitten kylvettään kansa varmaan, kun on tuota. Perjantai on sitten pyhäpäivä on perjantai, kun piesiäin. Kaupalla käytiin tänä aamupäivällä tuossa. Postia katoin vähän. Korttia. Tuommoinen on pukki ja kukko. Kilipukki ja pulikikki. Tuolla kato oli tuota karitsan lihja oli kaupassa, en oikein. Ihan sikaa, ei ollut kinkkua, olisin kinkun ottanut ja olisin paistanut tuota perinteisen pesijäiskinkun. Ei ollut. Ei voi mitään. Joo, hyvä. Tämä nyt hyvää on, mutta onpahan kuitenkin. Joo. Jaha. Hauskaa pääsiäistä sinulle ja isällesi. Terveys fanit veteilistä. Mikä on nyt marskilla? Miu kuuluu sieltä. Miu, mikä asia on marskilla? Joo, eipä siinä kun vanille veteiliin vaan hyvää joulua, mä ensin tuossa sanoa hyvää piesiäistä ja kevättä. Tuppana tuli tähän. Pikkinen kissa. En minä nyt sylkyssä halu, mikä sinulla nyt on? Mitte se kissa tämmönen kissa on? Miten se kisan pylly on? Siinä on kisan pylly on tuossa. Pikkisen kisan pylly on tuossa. On. Tuppana, marski. Marski tuppana on niin. Postia haluu marski lukeen. Perhänä ei sanokka, kun aloittaa postiluvun, eikä marski pese mukaan. Ihmeissä nyt on, kun ei pese kisan poika, ei pese mukaan. Minä jo kovaan sanaan jo. Marski jo kovaan sanaan sanoo. Niin. Pikkinen kissa sanoo kovaan sanaan. Pikkinen kissa kovaan sanaan sanoo, että nythän sinä ei kissa ota mukaan. Pinte kisso marskia, niin tuppasi jo, eikä se tuppasi, no. Tuppanosa ota mukaan, niin pientä kissosa, niin eikä se ota pientä kissosa mukaan, eikä se ota pientä. Marski kovaan sanaan ruvetaan kohta hyvää ruokaa tehdä ja ruppetta pötköttä. Kissat pötköt. Syllinkö se pitää? No tulepa siihen. Sylkyssäkö se pitää nyt vähän aikaa? Pakko olla lylkyssä vähän. Nyt ei ole hyvää siinä, eikö siinä hyvää? Lylkyssä, eikö siinä oikein hyvää nyt? Lylkyssä ei meinaa pysyä pylly siinä. Pylly meinaa pysyä kisan pylly siinä. Niin, pienin kissa. Niin, ruvetaan hyvää ruokaa tehdä ja ukkeli sitten saunan murun kanssa pötköttämään. Niin, sitten pötköttämään marski. Marski pötköttämään sitten. Niin, pikkinen ukko kuppana. Ukkeli sitten suppo, niin. Semmoinen pikkuinen reppana, eikä tahilulaisia sieltä.
Mä en ole löytänyt hirulaisia millään. Semmoiseksi mä annan tuon maailmaa, että elävä hirulaisia, pikkinen kissa elävä hirulaisia. Mahdottoman pinkissä. Ei mistä mä en ole löytänyt hirulaisia nyt nykypäivä semmoista on nykypäivä. Kissa elävä hiirulaisia, niin. Pikkinen kissa elävä hiirulaisia. Semmoiseksi mennä pienen kissa elämä, jotta ei saa hiirulaisia, niin. Ei niitä ole niitä hiirulaisia, me en ole millään saa hiirulaisia olla, niin. Pienelle kissalle. Pötkylälle. Sinä semmoinen meidän oma pötkylä, sinä kisan pötkylä semmoinen. Niin. Tuppana. Kissa on tuppana. Semmoinen pikkinen kisan poika. Marski on semmoinen pikkinen kissa. Se on semmoinen pikkinen. Katsotaanko me postia tuossa vähän. Tämmösiä tuli. Marskillekin on tässä tämmönen kortti. Marskillekin on tuommoinen kortti. Ne on Marskikin taista. Katsotaan, luetaanpa poruka. 22.3.24 saaluke. Hyvää pääsiäistä sinulle, isällesi ja kissoille. Kuule sinä tuppanallekin pieniäitä. Terveiset tältä Seinäjoelta, terveisin Tuomo ja Helena. Marski, jo minä tein otto se itselle. Kiitoksia Tuomo ja Helena ne Seinäjoelta. Ja hyvää piesijäistä ja kevättä ja muillekin Seinäjokelaajille. Ja Marskilta kanssa kiitokset pieniltä kissoilta. Semmoinen tuppi. Semmoinen kisan tuppana. Pikkinen kissa. Eihän siinä muuta kuin on niin pikkinen. Muuta vaikka on hirmu pikkinen ja mukava kissa se siinä on. Semmoinen se on se homman nimi, kun on pikkinen ja hirmu mukava. Niin. Pikkinen ja hirmu mukava. Hyvää ruokaa ja painot muruun kanssa kuule pötköttä. Sitten muruun kanssa ruppeet pötkötyshommiin. Sitten pienet kissat ruppee pötköttä. Sitten huomenna taas kahdella, jos sattuisi hiirulainen näytymään. Jos sattuisi hiirulainen ole. Pienille kissa. Kultamussukka. Näet semmoinen kissan kultamussukka, multakussukka. Pikkinen kissan poika. Pötkylä. Ootko nää semmoinen kissan pötkylä? Se on semmoinen pikkinen kissa. Eihän siinä muuta kuin mahdottoman pieni. Katsotaanpas toinen korkki. Koinen tortti, kun se tämmönen oli, katoppa. Helsingistä on kuule meille, kortti on meille laitettu. Elä sinä ruppa syömään, elä. En mä oo syötäväksi nämä. Nämä ei oo hiiruvaikia. Mä kuule, pesijäs korttia, en näitä syyvä. Ruukata syyvä näitä korttia. Marski leimas jo sen kortin. Siinä on lampaita, on katoppa, kun on pampaita. Pampaita on siinä. Pampahia on siinä. Tuos tuommoinen lammaskortti, kommaslartti.
Muistatko sellaista maatalouskonetta kuin elevaattori? Tuo elevaattori ainakin se on se tuossa puimakonnassa elevaattori, joka taisi olla joka työnti niitä jyviä sieltä. Siitä nosti jyviä sieltä konnasta, niin tuonne säkitys, se oli elevaattori, muistaakseni. Niin. Osaatko näitä korjata? Osaatko hei valjastaa hevosen? En osu. En ole hevosmies ollut milloinkaan. Otappa koiran pentu, niin olisi kiva seurata sen kasvamista. Mittees marski siihen sanoi, jos koira otetaan. Marskinkin mielipide, että pitäisi kysyä siihen hommaan, kun Marski on meidän poikia, niin mitä se? Marski ei vähän on hämmentynyt, en minä oikein sitä koirata. Mä kissat on semmoisia itsenäisiä, pystyy vähän aikaa pärjäävät itsekseenkin, mutta sen koira pitäisi olla sillä aika paljon seuraa. Nämä on semmoisia veitikoita nämä, jotta tosikoita ja veitikoita. Kissoja enemmän lisää videoihin. No nyt tässä yksi kissa. Tämä eikö sinä ole kiinni? Nyt tuli sylikiintiö tuli nyt tää. Nyt minä lähden pois. Nau aikoin koitu veh. Turpasa vääntelle. Joo, no niin. Olisikin ollut kiva nähdä. Mitä ostat kaupasta, siis ruokaa? No eipä nyt hirveästi normiostoksia on vuo. Marski, elä mene siihen minun ne liäkkeet, elä niitä mene hyvin syömään. Äläkä revi niitä minun lehtiä. Marski. Ei se ole repiä. Marski. Marski. Ei se ole repiä. Sulla on varmaan ollut äidinkieli koulussa kymppi, kun osaat ne verbaalisesti olla lahjakas. Fanitte, no en oo kyllä. Ei ollut kyllä todella huono. Just yhtenä päivänä mietin, että oli se vaikea, että äidinkieli oli silloin. Nimenomaan ne sijamuodot. Mä olen täysin pihalla, yli yhtä pihalla kuin niistä, mikä näyttää alkioita laskettiin, niin niitä. Mä mietin, että illatiivi, aplatiivi ja... Ei mitään havaita. Pääsin kuin, en muista paljonkohan olisi ollut äidinkieli. Tuossa päästötodistus. Seiska korkeintaan. Ei kasi ja seiska ehkä saattaa olla. Ei se ole. En minä tiedä. Tietysti oppii tuotakin aikuun myöten. Minä olen aika hiljainen, missä yleensä on ollut. Pien nuorena oli. Mutta en sanonut mitään, elää sen kymmenin vuosin mitään sanonut. Mutta niin kuin videoilla niin tietysti tullaan puhuttua, koska vähän outoa olisi, jos vaan niin kuin silmiä mulistelisi. Niin kuin jotta tullaan sanottua aina. Mutta en pidä itseään sillä tavalla lahjakkaana. Jotta tullaan sanottua, velille se on sitten semmoista. Jaha, niin tässä nyt ei ole se, että panna nimmeä. Eihän sinä fanittajalle niin piesiäistä ja kevättä vuo sinne. Mutta semmoista se on. Jaha. Tuo katsottiin Marskin kanssa. Siinä on. Siinä lähti kerkäs Marski lähtee. Siinä on kuin Mar. Pikkinin kissa, mahdottomampiin kissa. Hyvää kevättä, pian on kesä ja päästään uimaan. Toivottavasti piästä, mahdollisimman nopeasti, huonolta pahalta näy. Terveisiä teille, sinulle, isä Otolle ja kissoille. Toivoo faninet täältä Turun läheltä Sauvosta. Turun läheltä. Turun murta. Kiitoksia nätistä kortta. Mä oot kyllä itse tehnyt.
sitten, että on tehty rikokset. Tuo on, kun marski on varmaan tuon näköinen pienenä. Pikkinen kissan tuu mahdottomampiin kissa. Noin. Kiitoksia ne Sauvon Turun lähelle ja hyvää kevättä ja piesiäistä. Tää on vielä yksi paketti. Mä en kysy tuo kissa. Minnekin. Paperia. Yksi paketti tuli tänne ihan kotoa tultiin hakemaan. Kotiin toimitettuna. Onko minä täällä? Jaha, tässä on muki ja kirja. Minä olenkin tuttu mies. Kestää julkaista. Ehtota päivää Metsämaan setälle. No niin, terve vuo. Ootko siellä muistanut olla kiltisti? No, en ole. Se on tuhma. Hyvin tuhma ja likainen setä. Dirty uncle. Tuhmaset. No, en hirveästi noitunnakaan mahdottomasti. Alle 10 tuntia päivässä. Nukkuissa niin monet sanoo, että se tuo koko ajan noituu, niin en noiju. Nukkuissani on todistetusti, että en, no, että yleensä en usu kovinkaan monta tuntia, en nukkuissa, en noidu. Niin että en niin koko aikaa en, että nukkuissa en. Harvemmin. Se jonkun verran estää tuo, kun on tuo uniapnea-laite, kun se paineilmaa työntää, niin se ei suuta auku, se tohisoo ilikehti. Tässä noitus yöllä tuon kanssa unissaan, niin se olisi hankala, että he voi herätä siihen. Herää valvomaan. Joo, hyviä videoita olet taas tehnyt. Kiitos niin, no kiitoksia. Ne on joskus hauskoja, että tulee naurettuakin. Videon on sanotaan tahattomasti hauskoja. Minä siellä tuolla en minä hauska ihminen, en ihmishirviö ole. En minä hauska sillä tuolla niin teknisessä mielessä en ole. Ei minusta semmoista ei sua minusta. Noin tahatonta komiikkaa niin voi olla. Jatkan vaan samalla linjalla videoita, äläkä välitä nillittäjistä. Joo, no niitä nyt tulloo sitä haukkumista niin koko ajan. Keksittää juttuja ja vaikka mitä. Ei niistä. On jo tottuna. Hän oli livenäkin. Voi sanoa, että koko ikänsä siihen tottuna. Niin ei sitä ennen. Hämmästy kohta mistä. Varmaankaan. Joo, tässä olisi kaikkea pientä ja saa testata Pringlesiä. Ei muuta kuin voimaa ja tervettä teille Oton kanssa ja kisuleille rapsutuksia. Palataan asiaan. MT Kemistä. No minä en sen kun mä sitten nimeä sano, kun sinä tuin, mutta tämä tuttu mies on laittanut ennenkin monta kertaa paketti. Eipä sinne Kemmi MTlle niin hyvää piesiäistä ja kevättä ja kaikille muillekin kemiläisille sinne. Kemin kansan tasavalta. Mitäs nää on? Hirmuisella munalla. Hirmuinen, karmuinen hissi. Kissalle ruveta tekemään ruuat. Jaha.
Lettujauho, lettu tai... Ahaa, tässä on noita... Tässä on noita... Mä oon näitä... Maisin tää. Sitten on lettutaikina jauhoja. Okastanpas tämä. Joo, mais. Näitä on joskus maiston. Mä kun paistan, mä oon ihan hyviä kun paistaa tuossa pannulla ja voissa. Mä pitää ihan ensi tilassa paiston nämä, joko uomusella ruveta. Esikeitetty, esinahkalla on tuota käsitelty. Yksi minuutti mikrossa, 3 minuuttia paassa, 5 minuuttia grillis. Näitä pitäisi kesällä kokeilla grillata pihvin kanssa. Maissia. Mä pitää tehdä pois ihan köntsillään pois. Kiitoksia. Köntsillään pois. Köntsillään. Sitten on lettu ja vohvelijau. Helppoa herkku. Myllyn paras letty ja vohvelijauho on kätevä valmis jauhose, jolla varmistat herkulliset letut ja vohvelit. Lisää vain neste ja taikina on paisto valmis. Jauhoseoksemme maidoton ja kananmunaton. Saapkohan tähän työntää munas? Jos hallo. Varmaankin. Ja onhan tuossa letut. 1 pyssi myllyn paras letty ja vohvelijauhoja, 6 desilitraa vettä tai maitoa. Eila maidosta tulloo ihan hyviä, tai eila maitojuomahan se on. Ja 1 kananmuna. No se munan voisi laittaa, se antaa lisää makua ja sitten tota karjankynteen niin voi sulla. Kiitoksia, näitä pitää paistella pohon. Pyhinä tekisi tuossa lettyä. Kiitoksia. Lettyjä en ole milloinkohan tein. Talaveehan se oli, kun tein lettyä. Mitähän se joutuvaa on, että näkkiseltään en nyt muista. Tein lettyjä nyt tämän talavella. Tein lettyjä, niin. Joo. Lettyjä virittein. Mutta lettyjä virittelee. Pringleksiä. Se on. Siinä katsotaanpas tuonut kohta. Tässä on. Beef ja hot spice. American way. Mä oon semmoista näksiä. Pihvinäksiä. Nähvipiksiä. Kiitoksia. Tässä tuo on. Wasabi. Wasabin kuorutettu maapää. Maapähkinät on esimerkiksi tuon taffelin, ne suolapähkinät on ihan hyviä. Joskus autolla ajas sen, niin ratustelin. Tosi autorasvaa, kun on rasvahia. No näitä maistellaan jostain vaiheessa. Tässä tuolla. Siellä on kissöllekin on tota best friend. Tikkuja. Tiippiä, tikkuja. Tikku. Joo. Savusärki. Sitten on tuota kilohaili. Halokiili. Tähän se oli aikoinaan pienenä niin teki. 70-luvun alkupuolella oli mitähän Norjan harmaata hirvikoira, kun Norjan harmaata seitiä oli. Semmoisia niin kuin kalapuikon tapaisia. Äit usein siinä niitä paisteli aina. Nyt ei ole kaupassa, tai en ole älynä kahta.
katsoa, että onko ennen semmoista olemassa. Jätijäkki. Siinä sitten, katsotaanpas, onko tässä. Veikkaan, että tässä ei ole ihan sitä Pringlesia ole tässä, vaan mitä? Scattercord. Craft Brevinko Stout. Tuommoista evästä. Kiitoksia, maistetaan jossain vaiheessa. Irish Craft Stout. Charman Kingli Smooth Stout with notes and coffee chocolate. Se on vaikka mitä, koppeita ja sokola. Kapsa. Joo. Joo, kiitoksia sinne ja tuota kemiin ja ei kun hyvää joulua ja piesijäätä ja kevättä. Se on kun tullut. Hiasta se on, mutta jospa nyt tulisi sieltä ennen elokuuta, niin kesä. Vähän pahalta näyttää. Se on se El Nino ilmiö, niin se kaiken paskoo työnnettä hirveet. Joo, ei kun illat sua vuonna.